Nälän haju. Hän oli Otto Korpela siellä vankileirillä. Seuranaan velikuolema ja eli nälässä. Kuolon kanssa kättä löi, mut mikään ei auttanut, vaikka hieman luita söi. Ollen nälkään tottunut. Siellä kuoli poika Jalonen vain päivää aiemmin. Oli saanut lapamatosen, säästöi hän luotilahtarin. Vaikka ruokaa oli kotona, sen söivät valkoiset. Oli ollut lihaa, pottuja. Sitä saanut ei punaiset. Ennen kuin Otto kuoli, hän silakalle jutteli. On minulla outo huoli, oletko ainoa kaveri, sillä täältä ne puuttuvat, täältä Lappeen rannasta. Minulle lahtarit suuttuvat, sillä elän kuolon pannassa. Muka siklakka vastasi, minä kuolin merellä, annan sinulle hajuni, sillä olen jo perillä. Lihan kanssa tultiin muka auttamaan nälässä, meidät laivalla rahdattiin, emme eläneet lämmössä. Ei auttanut haju Ottoa, hän kuoli kaipuuseen, eikä saanut leipää orrelta, niinpä menehtyi kurjuuteen. Ei sisällissota auttanut, tuli Saksastakin apurit, ne vieraan maan tunarit, kutsutut kuolon pelurit. Jotka kuulilla täyttivät aseet, näin oli kosto hirveä, ne vankileirin taseet, siellä moni kuoli nälässä. Mihin Otto haudattiin? Missä ovat hänen luut? Saakeli! Nuoret tapettiin, ne viattomat suut. Nämä mustavalkoiset kuvat ovat työväen arkistosta. Silakat ovat ottamiani.